vähän erilaista musiikkia. Sanotaan, että rockia vai hard rockia. Minä jo mietin, että mistä ihmeestä minulle tämä John Norum on tuttu. Ja sittenhän se selvisi, että tyyppihän on soittanut varsinkin semmoisessa bändissä kuin Europe. Ja hänen soololevyhän tämä on. Ja ensimmäinen biisi, Voice of Silence, on todella hyvän kuuloista rockia. Ei voi sanoa kuin, että voi pojat. Ja sitten Sail on kakkosbiisi, niin jatkuvahan on samanlainen. Eli nyt ollaan semmosessa rockissa, missä kitarasoolot on loistavia. Ja tämä John Norum on mulle tosiaan oli ihan outo, mutta kun tätä kuuntelin, niin totesin vaan, että kyllä on laadukas levy. Gone to Stay, kolmas biisi, samalla linjalla. Että tässä on se, pitää tässä sanoa, että biisit ei ole samanlaisia. Näissä on todellakin erilaisia jippoja ja tosi hyvällä meiningillä tehty. Sanoisinko, että olin yllättynyt tästä ja itse asiassa niin kun tässä nyt oottelen kovasti, että pääsen kuuntelemaan Devin Dowsettin uusimman levyn, koska Devin Dowsett on aivan uskomaton multi-instrumentalisti, mutta se siitä sitten, puhutaan siitä myöhemmin. One by One, nelosbiisi, samalla jatketaan tilalla. Tietysti vähän nyt ollaan, tietysti mennään vähän painetaan kaasujalkaa ja ollaan vähän hiljaa, semmoista rauhallisempaa meininkiä, mutta edelleen tämä John Norumin tämä kitaran soiton taito tulee läpi tässä lövyllä, että miten laadukkaan kuulonen tämä kaveri on. Ja toisaalta tämmönen kuin John Norum, niin on niin pitkään ollut alalla ja varmaan tietää, mikä on niin kuin hänestä tai hänen tavallaan sellainen, että niin kuin tietää, että se on niin kuin hänen tyylinsä. Tosin en ole paljon John Norumia kuunnellut, paitsi tiedän Europen ja nämä, mutta siis kyllä tämä, niin kuin tämä uusi levy Gone to Stay on laadukasta meininkiä. Varsinkin sitten tuo viitosbiisi What Do You on ihan saatanan hyvä biisi. Siis tämä on niin kuin menettelee tämmöisenä automatkustusmusiikkina, tämä on aivan huippu. Sitten Lady Gridding, kuutosbiisi. Ollaan samalla linjalla, että kaiken kaikkiaan toimivaa konseptia. Itse asiassa koko levy on sellaista, että tätä kyllä kuuntelee mielellään. Kaikki niin kuin soittajat tässä bändissä ja sitten myöskin niin kuin sovitukset, sanoitukset lyrillisesti on todella huippuluokkaa. Ja kyllä tätä niin kuin voin sanoa, että kun kuuntelin esimerkiksi sitten Norma 7-biisi, niin siinäkin näkee, että ollaan semmosessa melodiallisen, voi sanoa, onko melodiallista metallia vai rockia, se on sillä ja sillä välillä, mutta tosi laadukas levy. En voi muuta kuin suositella kuuntelemaan. Varsinkin jos on automatkustusmusiikkina haluttu, niin tämä on mitä parhainta. Ja biisi, 8-biisi on Calling. Se on ehkä levyn semmoinen huonoin biisi, mikä en tykännyt, mutta sitten Terror Over Me, 9-biisi, siinä on taas sitten niin kuin aivan uskomattoman hyvät soolot. Ja viimeinen biisi vaihtoehto, Truth, eli Waste, kasvot ja totuus, vai miten se meni, niin sekin on niin kuin aivan kuunneltava biisi. Kyllä tästä niin kuin voin sanoa tälläkin levyllä, että John Norumin aivan uskomattoman hyvällä meiningillä tehneet levyt ja hyvällä soittajilla ja sovituksilla ja varsinkin näissä miksausvaiheissa niin on kyllä osattu niin kuin painaa oikeita navigoita, sanotusko niin. No sitten mitä tässä niin kuin on semmoista
niin, niin keskikastia, niin no joo, kyllä se sitten loppupelistä kuitenkin menee siihen, että jos mietitään pistemäärä 1-5, niin kyllä se siihen 3-5 menee. Että tää on kuitenkin sit loppupeleissä semmoista erittäin hyvin soitettua ja erittäin hyvin toteutettua, hyvä kansi. Kaiken kaikkiaan ihan ok, mutta kyllä se sitten kuitenkin siihen 3-5 menee, että sen verran täytyy sanoa tästä lövystä, että tikkasin kyllä helvetisti, mutta sitten taas, että joissakin biisissä sitten ollaan niin, mikä niin kuin ei niin paljon innosta kuin toiset biisit. Mutta kyllä kuunteluun ehdottomasti, jos oot John Norum musiikkia ennen kuunnellut, suosittelen lämpimästi. Tässäpä tämä nyt sitten on.